Katokaa tää! Suoraan, katokaa tää! Otetaan tosta pieni slaidi ja suoraan päähän. Kattokaa tää. Kattokaa tää. Noin. Hii. Ahau. Shing shing. Shong shing. Shong shing. Ahau. Wow. You're so good. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa me itse koittaa pelaa pelin ilman kiroilematta. Ja mä tiedän, että tulee olemaan ihan mahoton haaste mulle, koska mä oon oikeesti niin vitun kiroilupommittaja kuin voi oikeesti ollakaan. Mulla on pakko heittää joka lauseeseen vähintään 2 kirosanaa. Ja mä en tiedä, miten tästä haasteesta tulee, mutta lähdetään selvittää. Jos tuot uusi kanavalla, pistäkää kaikki kanavat tilaukseen. Ja käykää laittaa koodi arskaa 2 A:lla loppuun itemshoppiin. Se on parasta tukemaan, koska se on teille täysin kaikille ilmaista. Tässä välissä mä laitan teille tavoitteen videolle, eli 400 likee, niin meitsi alkaa heti kuvaa uutta videoa teille kanavalle. Joten pistäkää kaikki likee, jos haluatte saada mahdollisimman nopea uuden videon ulos. Ja sovitaanko semmonen juttu, että 2 kirosanaa saa tulla, että käytännössä haaste menee... Melkein sanoin vei, mutta että haaste menee pieleen. Eli 2 kirosanaa, niin se on siinä. Haaste ei ole enää suoritettu, koska oikeasti yksi kirosana on liian semmonen, tiedäksä, että... saattaa oikeesti lipsahtaa. Mun puolesta voitais legitisti ländää vaikka Grimgatea. Päästään mahdollisimman nopee puskee kaikki. Mä en oo kyllä realistis ländänyt montaa kertaa tänne. Ei nää voisit oo niin ihmeellisiä paikkoja edes loppupeleissä. Hahau! Bro! Mä turhaan kertoo. Mulla menee hermo tähän jätkään, niin miksi tää pitää juosta pikku? Ei mä muuten kirhoilin! Mä kirhoilin heti alkuun! Okei, ei oo, ei, oi saakeli. Ei oo paha. Saakeli ei oo kirosana sitten. Tää on by the way. Ei. Nyt oikeesti varo niitä sanoja mitä mä heitän. Oh my days! Yksi kirosana vasta tullu. En mä jaksa. Se tuli ihan lipsautuksella vahingossa. Shit, shit on. Toi ei oo kirosana sitten. Toi ei oo kirosana sitten ihan oikeesti. Toi jo, vessa sanoi chatti. Okei, sovitaan nyt, että vessa sanoi, joka ei saa sanoa. Tiit oikeesti, siis. Deom! Lisää vaan! Boom! Oh! Okei, okay, mä oon paras tässä pelissä rehellisesti. Hemmetti, kun ei muista edes näitä ulkoa näitä nimityksiä. Mä en jaksa! Mitä mä teen? Et sä mee karkuun mua oikeesti! Deom! Sä nähnykkään, broidi. Mä oon alkaa. Totta mä sain tältä tänne! Mythikin! Ai som! Oho, melkein tuli kirosana tyyli. Fencing field, siellä on aina. Näinkö mä tuo ovi aukasti just? Näinkö mä väärin? No siellä on ainakin vihu. Toi on joku Jooseppi, toi on joku Jooseppi. Katsokaa tää, tästä suoraan näin slaidilla. Sitten DM:ää kolkuttele. Deom! Katsokaa tää, oh toi. En mä jaksa mikä... Sorry.
missäri, mutta melkein delasin. Mikä? Ouu, mä sain täältä... Oh my days. Siis tää... Okei, mä sain täältä ihan samberi hyvät lootit. Siis nää full piecerit vaan lähtee niin sanotusti. Akelin testa. Shit on! Missä on seuraava? Oh my days. Toi kotka lähti nyt vaihtoon. Menny alas. Ei. Miksei te pitää aina lähteä karkuun rehellisesti? Siellä. Oh, Deon. Deon. Oh my days. Damn. Damn. Mulla on 15 härkää taulussa. Mä vedän aina 50, eikö 20 pommeja vittu. Damn, mikä väistöliike. Onko nousko? Et se lähe karkuu! Se oli aika räkänokka. Kattokaa tää! Suoraan, kattokaa tää! Hei! So nasty. Katsokaa tää! Nyt tulee hieno! Otetaan tosta pieni slaidi ja suoraan päähän. Kattokaa tää! Kattokaa tää! No hei! Oli toikin so nasty. Oota hetkonen, siitä tulee vihu. Kattokaa tää. Taas sairas, taas sairas. Taas sairas. Ei ollu kaukana vitsi. Et sä viestä! Toi putti stiilas ton mun. Tää toi bottikoli fallii. What? Onko okay, kattokaa tää, nyt mennään chatti, nyt mennään. Satane! 100! Siis tää on niin töhö! Siis tää oli maailman töhöi vihu oikeesti. Mä pidän legitisti mielen mitään quickscopes-nipu. Kattokaa tää! Sata salamaa! Siis sanotaan mulle yksi hyvä syy, miksi tää kaveri menee karkuun. Siis kuin nörtti tää vihu on, että tää on oikeesti ajaavaa. Katsokaa tää, kun se otti tosta damaget nytte. Siis mitä mä nää? Mitä poika meni? Satane! 100!
Mitä tää teki? Mä näin, että täältä tulee joku. Sieltä tulee suoraan meikä syliin joku. Kattokaa tää. En mä jaksa. Kato, nyt se otti lovit tosta itteen. Hei! Dium, kattokaa tää! Kattokaa tää! Tää on vielä parempi. Kaksi impulsea tohon. Oh, quickscope. Hieno nähdä tämmönen trickshotti tästä. Tekee chatti. Sillä on snipu vitsi. Vitsi chatti. Kattokaa tää. Onko nyt lähtee hemo trickshot? Shing shong! Shing shong shing! Mihin sä ammut? Kattokaa tää. Nyt mennään. Oh my days. Tullut kaukaisin. GG! Katsotaan mikä ränki meikä sai! Me oikeesti onnistuttui haasteesta vissiin, koska mä heitin yhden kirosana mun mielestä siinä alussa. Mä en oo varma heitiks mä enää sen jälkeen. Mutta katsotaan mikä ränkki me saatiin. Jos on uusi kanava, pistäkää kaikki kanavat tilaukseen ja laittakaa like videolle. 400 like oli tavoitteita. Toivota täyteen. 33. Toi ei oo mikään huono. Naps. Melkein diamondia vai mikä se seuraa? Eiku platinium, kumpikaan se on. Mutta ei siinä, nähdään seuraavassa videossa. Se on mun puolesta, morjes.